Ryskyen lasikatot ja diktatuurit hajoavat. Arto Lauri 256 top 10. Huh hei, ja nyt ollaan maaliskuun 3. päivä keskiviikko. Vuorokausin tämä Leveli live-esityksen broadcastin jälkeisissä tunnelmissa. Kyllä näyttää hurjalta tämä tilanne. Mä tuossa kattelin. Tällä hetkellä mä en saa jo 14 583 katselukertaa. Siellä on 1300 peukkua, alapeukkuja joukossa lainkaan. Ja mun täytyy nyt tähän heittää, katsotaan tuo tilanne. Tiina Viikki, mikä veti edelliset puhujat. Tiina Viikillä on tällä hetkellä 14 324, eli mä olen jo ohittanut Tiina, enkä mä tajunnut. Tiina Viikin tuo noin, niin, on jo ohitettu. Eli tämä on mielenkiintoista. Mä olin pienempi kanava kuin Tiina Viikki. Nyt mä olen ohittanut tuo sekä kattojamäärissä. Hän oli niin kuin SKE-porukan ykköslippulaiva ennen meikäläistä. Tuolta, joo. No niin, nyt se löytyy. Katsotaan, mitä kattojamäärä. Siis Tiina Viikillä on 12 500 se lasinen katto siellä. Ja mitä mulla on tällä hetkellä nyt? Nyt mulla on 12 639. Eikä mä olen päässyt Tiina ohitte sitten tosakisektorilla. Katsotaan nyt sitten vielä toi tilastot. Tuolla on tuo mun piikki. 342 oli sitä streamin aikoja sitten piikki mun kanavalla. Ja nyt siellä vedetään tuommoista parisataa. Siinä on 170, 150. Siellä liikutaan. Katsotaan tuolta muuten tämmönen kavalkari. Milka on lähettänyt mulle aika usein kaiken näköisiä. Mä olen aika joskus tai silloin tällöin katsellut niitä hänen kuviansa. Sieltä tulee ihan mielenkiintoista materiaalia. Torstai 4. päivä maaliskuuta. Arto Lauri Leveli live haastattelu trendaavien tusinassa jo YouTubessa. Juha tuossa kertoo, 12 nousussa YouTubessa. Upeaa. Lentelee tuonne niillä rakenteilla. Joo. Hieno homma. Sitä löytyy. Tuosta noin mielenkiintoisia kuvia. Nämä on tämmöistä uskonnollista ydinvoimaa. Tämä on varmaan Tsernobylin henkessä tehty tämä juttu. Mun mielestä tässä jotakin, sanoisinkin, todella näyttäviä kuvia. Näyttäviä kuvia. Eli tavallaan kuvastaa sitä vaikutusta, mitä Tsernobyli ihmiskuntaan teki. Siellä on tosiaan ydinvoimaloitte. Savupipuja ja tuhoja. Siellä on ristinaulitut. 3 ristinaulittua. Täällä on sitten ihmiset surevat kuolleitansa. Täältä löytyy aika montakin tämmöistä koskettavaa. Siellä on kanssa ydinvoimalla taustalla kuolleita otettu ristiltä alas. Tuossa on jo. On todella säväyttävä. Kiitokset Milkalle näistä materiaalista. Tässä on, oliko se se Langenen kivitys, tässä on sen aine. Tässä on nämä kivittäjät on tässä ja tuolla elokuvakamerat on taustalla. Ja mä en tiedä, tässä on sokea mies, Jeesus ilmeisesti. Heittäkö se ensimmäisten kivi, kuka on synnitön. Jotenkin tällaisen kuvan teemakulma meni tässä. Tässä on sitten tämmöinen vähän seestäisempi kuva ydinvoimalla taustalla siellä myöskin. Vilja on kypsä korjattavaksi. Teemalla. Ja tässä sitä sitten enkelit joku korjaa viljaa. Ydinvoimalat on räjähtänyt. Nämä on tämmöisiä hetken tuokiokuvia. Aika päräyttäviä materiaaleja. Siinä on taas hyvinkin karua teemaa. Siellä on kanssa surevia ihmisiä. Tuolla näkee hyvin ydinvoima täällä alla ja hyvinkin synkät ja jyrkät värit. Sitten on taas ihan suora.
surevat ihmiset ja tuomittu ristillä ja ydinvoimalla taustalla siihen ihmiskunta ahdingossa. Tämä on sitä ydinvoimateollisuuden arkipäivä. Milkalla joskus tai lähettelen näitä aika koskettaviakin kuvia ja täytyy sanoa, että nämä on kyllä pysäyttäviä. Joo. Mutta tämä on ydinvoimateollisuuden todellisuus tällä päivällä, tällä hetkellä. Ja aina vaan pahempaan tuntuu menevän. Jos nämä Biden ja muu hankkeita sä, että 100 ydinvoimalla vuodessa rupeaa Amerikkakin tekemään. Ei ihmiskunnalla ole mitään toivoa semmoitteiden uhkakuvien edessä. Mennään eteenpäin. Teit varmaan kiinnostaa kuulla, että kuinka paljon mun lukijalaskuriin vaikutti tämä Leveri-live. Tilauslaskuriin siis nimenomaan vaikutti nämä haastattelut. Tässä on aika hyvä mielenkiintoisen yhteyden. Tässä on ensimmäinen on tämä Jatska. Jatska-piikki. Sitten oli totuuden etsijöiden piikki tuossa. Nyt on tässä Leveli-live. Live tuossa. Ja muuten on ihan pelkkä plus minus nolla melkein tässä ollut. Niin kuin näette. Tämä on aika mielenkiintoista. No eli tällä hetkellä mulla on siellä 12 700 aika täynnä jo. 12 700. Eikä nämä lasikatot hajoteta nimenomaan tämmöisillä isolla julkisilla foorumeilla ja esiintymisillä. Se on niin kuin ihan ratkaiseva, ainakin mun kaltaiselle pienelle kanavalle. Ne on ihan äärimmäisen tärkeitä, että saa näitä läpiminoja. Mutta tämmöisiä. Se on erityiskiitos just siitä, että ihmiset on puhunut ja järjestänyt ja vaatinut näitä keskustelutilaisuuksia. Ja totta kai Arto Lauri vieraksi. Kyllä näillä mukavasti vaikutusta tulee. Ja mennään DVEin. Vautsi vau, välo palaa jo. Täältä tuli ilmoitus mulle. Täällä on tämä, kun mä kyselin Leveli Live takahuoneessa tämä lähetys ykkönen. Niin täällä oli tosiaan jo ihmiset jo vastannut. Kirjoitelkaa, kuinka ylös trendaavia Leveli Live haastatteluun ehti nousta. Viimeisin tieto oli siellä 12. Sitten täällä on tullut tunti sen jälkeen. Viimeisin katsoin oli siellä 11 trendaavissa. Äärettömän ääressä 10 trendraavissa tällä hetkellä. Siihen tulee peukkua ja tuohon tulee peukkua. Ja sitten tosiaan mä kävin katsomassa tuolla, niin tää on Olli Vinkistä, niin täällä on tosiaankin, niin tuossa se näkyy, jos lukee. 10 ja trendraavissa videoissa jo. Viimeisin päivitys tähän. 19572 katselukertaa. Täällä on Tiinan vastaava. Tää on nyt 15 000. Wow. Aivan upeeta. Ja kiitokset tosiaan kommentoijille. Tästä on hyvä jatkaa. Nyt ollaan top 10 listalla jo. Se on mulle harvinaista herkkua. Kyllä mä uskon, että mulla on ollut silloin Ville Mäkipeltoja näitä juttuja, kun Petteri Mikkolan kanssa näiden hurhurijuttuja näiden kanssa on ollut. Aikaisemminkin, mutta kyllä tämä on mulla niin harvinaista. Ja tämä on nimenomaan sitten semmoinen, että tämä on suora vastaus mun haastatteluun. Niin tässä on vielä se erikoispointti. Aivan käsittämättömän hienoja juttuja. No, eteenpäin. Mennään eteenpäin. Joo, ei se pelkästään nämä broadcastiin, niin ei pelkästään ruokia meikäläisen kanavaa, vaan kyllä tosiaan kattelin tuossa silloin, kun meni sinne, niin Levelin kanava oli joku 40 200 tuossa tilaa. Nyt on 40 700 tilaa, eli sielläkin 500 tilaa tullut tämän Arto Laurin takia. Siellä rupeaa jo lasikatot helisemmän muutenkin. Siinä on lähes 19 000 kattoja jo. Yläpeukkuja 15 000, ja katsokaa tämä suhteutettu halapeukku, on kyllä hiljasta siellä rintaa.
Joo. Tämä on sitten, ja tämä just, että tämä Levelin tämä edellinen ennätys, minkä tämä loi, niin täällä on Tiina on saanut 14 000 katselukertaa, mikä on todella mahtava tulos. Todella mahtava tulos. Mutta Arto vetelee täällä jo sitten 19 000. Se on se juuret, että kun on sanomaa ja viestiä, niin ihmiset tykkää tämmöistä. Ja onhan se tietenkin, kyllä se mullakin mieltä lämmittää, kun pystyy omalta osaltani nostamaan tämmöisiä uskaltavia kanavia. Ja niin kuin sanoin, että kyllä mä tästä itse saan myöskin ihan kivasti niin kuin lisätiloja kanssa. Se on, tämä verkottuminen on se, mitä Supo pelkää kaikista eniten. Ja se on just tämän takia, että me pystytään murskamaan näitä lasikattoja esteitä. Mä olen tuossa odottanut korve herkkänä, että koska tulee toimittajan vyöry tulemaan, että he haluaisivat, että saada mielenkiintoinen persoon, että saada niin paljon sanoa suosiota. Mä en tiedä trendavissa tällä hetkellä. Täytyy ottaa selviä, että kuinka monessa mä olisin trendavissa olen. Upeita. Siellä oli eilen sanottu, että olin mä 12 siellä. Mä en osaa oikein katsoa sitä. Mä en ole löytänyt sitä glut sieltä. Mutta ei mitään. 5.3.21. Ja nyt ollaan jo sitten, tää kaverit ilmoittelevat. Arto Lauri, Karsta Karita. Nyt jo 8. uskomatonta kirjoittelen tuolla. Eli nyt tuolla Levelin, tuolla löytyy. 8 trendaavissa videoissa Level Arto Lauri Broadcast. Aika hyvä vauhti edetään. Mä ajattelin, että hyytyy tuossa välillä, mutta kyllä vauhtiin pysyy. 8. Se on todella hyvä tuossa. Todella hyvä tuossa. Kato, tää se on. No nyt tämä löydyy vihdoinkin. Elikkä Blink Channel, Blind Channel, Channel. Kokuus on kakkone. Nämä on laulukappaleita nämä. Tenerifan traaginen onnettomuus TLD-riippi, se on kolmonen tuo. Aleksi Rantala. Sideman. Women was Sideman Harry Edition. Se on joku ulkonainen. Näitä oleva laulukappale sekin. Antti Tuisku laulukappale. Oho. Sitten on Starship, Fiktesti, SpaceX, oi auttiko, Halo Helsinki, piilota mun kyynelet, 166 000, ja sitten on jo seuraava Arto Lauri. Oi auttiko. Oi taivas, ja sitten on 9. tuolla sit jo. Tuonne 15 miljoonan katselukerran ulkolaisia. Täällä on sitten Mautonkin Arto alapuolella. Tää on kova juttu, että Arto voittaa Mauttomaan. Ai jautikko. Tästä te mennä muuten rotteilemaan Mauttomallekin. Tää on niin herkullinen tilanne, kattokas. Täällä on Mauttomaan. Kun mä olen... Mauton avasi 10 täällä näin trendaavissa. Ja hänellä on sitä 211 000 tilaa kanavalla. Tämä on niin herkullinen tilanne. Itse asiassa mä lähetin sähköpostiin. Mä sanoisin Mauton tehdä yhteinen haastattelu tästä tilanteesta. Tämä on niin herkullinen tilanne. Haaste heitätte Mauttomalle. Oi, emätin 16. En olisi uskonut. Ja eteenpäin. Ei oo todellista! Täällä Juha, hetkonen, Tadeus kirjoitti mulle tänne 7. Tadeus ei voi olla tottakaan. Ei voi olla tottakaan. Nyt alkaa menemään niin diipiksi tää homma, katsotaan. Mä menin tänne.
Mä menin tää trendaavi. Täällä on taas se miljoonan musiikki. Blind Sun ja Dark Side on tuolla ykkönen. Kokous on 4 päivä. Tosa vielä muuten tämä. Aleksi Rantama. Siinä onkin, jos, siinä onko te näkyjäs teet ihmeitä täällä. En tiedä mikä ryhmä siellä on. on takana. Mutta tässä olisiko Aleks Rantama saisi vielä puhumaan aiheesta Arto Lauren, niin siinä olisi teidän painostuskohde. Mutta mennäisi vähän katsomaan eteenpäin. Eli tästä kun lasketaan, miten se menee. 1, 2, 3. Noin kauheet. Sitten on täällä näitä laulukappaleita. 4, 5. Antti Tuisku. 6. Tässä on tämä avaruus, SpaceX avaruuskoe. Ja si. 7. Arto Lauri. Vierana eniten pyydetty vieras energialojen todellinen ammattiosa. Ja Arto Lauri on entinen Olkiluodon ylivoimalla sähköinsinööri, joka kääntyi lopulta ydinvoimaa vastaan. Tää mentiin Halo Helsinki jyrätti muuten äsken. Sen takia mä olin 7. Se oli 8. Ajatelkaa tässäkin 168 000 katselukertaa. Ei, hyvä. Sitten tää mennään eteenpäin. 9.10. Täällä on. Mauton on täällä vasta. Kuimonen se on. Teflon Brothersi. Sitten on. Sketsi, täällä on putousjakso ja sitten on Pynnönen täällä. Ja taas on SpaceX täällä. Oi taivas. Joo. Mä ajattelin tehdä tuossa pienen pätket. Kun kerran, nyt on vain näköisenä taivas kattona, niin sieltä näkös yksi vielä täältä trendavista ponnahti tämä. Aleks Rantama. Siinä sitä onkin tavoitetta. Täytyypä mennä heti itse tuonne Aleksinkin. Se on tämä, joo. 192 000 tilaa. Tainapa tuohon kirjoittaa. Katsotaan nyt ensin Aleksi. Aleksi Rantama. Se on, täältä löytyy muuten tää tieto. Ja näytä sähköposti. Lähetä. Tuossa tulee sähköposti. Näkyy. Otetaanpa tuolta ja lähetetäänpä Rantamalle pieni viesti Arto Laurista. Ai. Valitettavasti Supo esti taas minun sähköpostin läpimeno. Siinä onkin tavoitetta meille. Huhhuja. Kyllä pääsee yllättämään, joo. Oi auttikko 7. Helsinkikin on paperi. Arto tulee. Hienoa porukka, ei voi muuta sanoa. Mennään eteenpäin.